Maanantai on saapunut jälleen kerran. Tästä on Kirpputorilla kävin tuossa heti kärkkeen. 33 euroa on päivän saldo. Elikkä perjantaina, otappas nyt. Perjantaina eipä minä kävin silloin. Perjantai-iltanahan minä viimeisen rahan nostin. Elikkä on sinne päivässä tuossa kertynyt. Ja nyt minä lähden tästä käpsyttelemään kohti salia. Ja Meissinkin kellot justissa, niin niitä on nyt paljon mennyt. Minähän vein sinne niitä myyntiin varmaan 20. Sakin kun olin pöytteen nyt siistimässä, niin sinne yksi akka tuntui korrinsa yhden ottavan. Niin ne on just tommoset vanahat tavarat, Meissinkin kellot ja tuommoset, niin uudet tavarat ei mene. Ihmiset ei ole niinkään kiinnostunut Kirpputorilta uusista tavaroista, että sehän on vanahojen tavaroja, myyntipakkahan se on. Niin että kallekkihan aikaa niin kieltä kokonaan. Siellähän on esimerkiksi jonkun ellän, jolla ellän kaapalla on niin monta hyllyä tavarata. Niin siellä ei voi kohta myyä edes ollenkaan uusia tavaroita, niin jotta just IP:stä tilattuja kännykän kuoria sun muuta. No niin, ja salita on tullut ja sitten katsotaan kauppakassivideo. Siinä on roskapussi, roskapusseja, pakastepusseja, yksi, kaksi punaista maittia, sitten on tuo kolmas emäinen vesipurkki, sitten on kaksi isoäidin jauhelihaa kastike. Jauhelihaa, nautasikaa, kilo. Tummaa makaronia. Tuossa on semmonen kastike, mitä suosittelen. Jörans hot chili. No tuo hot pop jättänyt tuosta pois, mutta kyllä siinä semmonen suutuntuma tullut, että ei se nyt ihan ketsuppia oo. Mutta helvetin hyvää chilikastiketta. Suosittelen koettamaan. Itse en ole tätä halapahallista on tätä aina ostanut. Sitten on siellä tätä Jörsin kebab-lastuakki myytävä, niin tullut helvetin hyppi, kun tekee paistaa kebabia ja sitten salatin tekee ja tätä ryypi. Tulee hyvää. Vaikka nyt ruokamiehille Kalervolle vaikka niin. Kalervolle voisi suositella, että koetapas Kalervo tämmöstä. Joo, tiellähän tuo Heikkilä, Antti Heikkilä, niin on tuosta rasvattomasta mojasta vähän puhunut. Puhunut, kun siellä on THL:stä niin joku akka niin kertonut, että miten terveellistä se tuo rasvaton maito on. Niin. Heli Kuusipalo THL:stä valehtelee suoraan rasvattoman maidon puolesta. Kaikki mitä hän sanoo maidosta on todellakin vailla mieltä, eikä perustu mihinkään tunnettuun tosiasiaan. Miten on mahdollista, että valtion virkamies valehtelee noin härskisti ja pitää vielä työpaikassa Heikkilä kirjoittaa? Heikkilän mukaan Kuusipalo väitti, että rasvattomasta maidosta ovat suorastaan vaarallisia. Kuusipalon suositukset tuottavat epäterveyttä, eli suorastaan sairautta. Sen verran historia, että rasvaton maito on teollisuuden jäte, kunnes keksittiin tämä vähärasvaisuuden uskonto, jolloin kaikki roska muuttui kullaksi. Tehtaasta tuleva jäte on epämiellyttävän harmaanväristä litkua, joka täytyy värjätä valkoiseksi, jotta se menisi kaupaksi. Yksi värjäysaine on maitopulveri, joka sisältää hapettunutta kolesterolia. Heikkilä muistuttaa. Heikkilä myös muistuttaa rasvattoman maidon lisäävän diabetesriskiä. Nämä teollisuuden luomat proteiinipitoiset maitotuotteet ovat terveysriski. Joten tiedoksi Kuusipalolle rupeaa tutkimaan, kun kerran olette erityistutkija kansanrahoilla. Heikkilä lataa. On sanonut kansa, että rasvatonta maitoa niin käytetään sikoja, sillä lihotetaan sikoja. Heikkilä on aika rohkea mies siinä mielessä, että siellä on kuitenkin aika isot pyörät sillä ollut vastassa aina, että ruokateollisuus ja lääketeollisuus. On kaksi isointa pyöriä, mitä vastaa sen osa taistella, kun se puhuu. Joo, tällä viikolla varmaan pitäisi mökilläkin käydä. Vähän saunomassa ja vähän mökkeilyä siinä. Ja en ole tosi varma, mutta ehkä. Sitten voi tulla vähän mökkivideota ja saunan lämmitysvideota ja kaikkea tämmöistä. Ja. Ei sitten tosin tiedä,
Tekee netti toimimaan, no mulla läppäri sitten sinne. Mutta en tiedä, että mitenkä, tullaanko sieltä sitten laattua videota, vai sitten vasta kun tullaan kotiin. Saat nähdä. Tai todennäköisesti jos sieltä laatto, niin ne on sitten pikkupätkiä vaan semmosia ja raakana, että minä siinä rupea mitäs editoimaan täällä. Raakana vielä vai jotta pikkupätkiä saada lämmitysvideota tai tuommoista linjalla, että tota siellä ei 4G toimi todennäköisesti, niin saattaa olla aika paska yhteys. Mutta eipä tähän päivään tämän kummoisen pitää laitetaan video nyt pakettiin ja lopetetaan turha lässytys. Se on hei hei.